Hirvee. Hampaaton läski on täällä maistamassa nyt Rainbowin ripulisilliä. Jahas, jahas. Silliä kullekin. Sieltä auki ja... No, ei tuo hirmuisen pahalta tuoksahda, joten täällä oli tämmönen... Ilmeisesti saa kaataa liemiä pois, mutta... Otetaanpa sieltä ripulisilliä. Hei, maistetaan. No, ei tämä paha ole. Tämmöinen purkkisiljyntä harvoja kaloja, mitä pystyy syödä. Ei tämä semmoiselta oikein oikealta kalalta ei maistu. Tämä on aika semmoista makeahkoa. Mutta hyvin suolassa tämä kyllä on. Kyllä tämmönen purkki ihan tämmönen kiva piku välipala on. No ei nyt mitenkään hirmu erikoista, mutta ei tuo paha ole. Annetaan vaikka 3/5 arvosanaksi Rainbowin ripulisillille. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni megapaula. Oi. Tiipäs. Hypy. Noin. Hyvät päivät kaikille vaan. Se on morjessa.